30 vlogia putkeen. Kyllä. Päivä 3. Woohoo! Huominta! Sitten alkoi duunit. Perunan nostajaiset. No niin, onko tämä eka sato? Koskaan vai? Niin. Ei. Aha. Virheellinen kysymys. Sä odotat siinä. Onkohan sipu? Ihan pikkusen tätä ruohikkoa täällä. Hyi, onko täällä käärmeä? Kukaan ei tiedä. Voi olla. Voi näyttää. Mitä vähän toi jo? Salaatti. Ai joo, se ei vissi ole ihan valmis. Katsotaan mitä sieltä tulee. Wow, God! So it's... Oto täykkyy! Nää on mun nyytit. Voi kun nättejä! No, nää on kokosi. Voi, oisko pitänyt ottaakin ämpäriä? Mm. Voimat sä haluat... Jessus, perkele. Kato, meidän tarvitsis kyllä hakea melkein kuulla joku lappi. Kato, kuinka iso! Jättipottu! Hei, ihan oikeesti nyt täytyy hakea oikein niinku... No, ämpäri. Lihaa ja perunaa. Tää on potturi. Mä saanut tän Lassen lahjaksi. Okay. Ei hajuakaan kukaan Lasse, mut okei. Okay. Lasse on mun asiakas. Vaan nukka pois välistä. Sitten tehdään. Astellaan. Kato. Kato. Eikö. Siinä on meillä. Hyvä. Stop pitää mullata, ettei niillä käy näin. Kepaa se odottaa naapurimökin kanelikoira. Kepa, ei kaneli oo nyt mökillä. Nyt lähtee suppilautaillu. Kyllä täällä nyt istualteen pysyy. Ai täällä on vaan yksi puoli, niin mulla. Nouse seiso. Juu, mutta mun piti vähän ottaa etäisyyttä. Teidän toksisesta ilmapiiristä. Hän tekee sen. Pitiks tässä olla sille etujalka? Etujalka? Mikä on etujalka? Joku tolleen just. Hyvinhän se menee. Huura vähän lujempaa, että kaikki kuulee. Turkuukin kuulee. Ja se Kepa huuta. Täältä tullaan, Kepa. No niin, vedäs. Kaksi löytyy. Vedäs kylkeen kiit tohon laituri. Tarviiks sä antaa nyt häntä? En tarvi. Mä käännän. Jaha, mä lähden Kepaan. Kuka sitä ohjaa? Ei! Anna se melata. Tässä oli tää laskeutuin alusta, oli vielä vähän... No niin. Jes. Siit tyylipisteet. No niin, Kevin. Tää on märkää hyi. Kohti vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Moi Kepa. Mihin sä nyt menet? Voi helvetti. Oi. Ai. Vähän vauhtia siihen. Niin. Nyt kohtaan mä nyt heitä. Täh? Ei nyt näin kaukaa. Hohoja. Voi vittu. Ei melkein 200. 3. Et voi olla. No niin. No. Yes. Hiljaa, mutta varmasti. Kyllä. Haista paska. Ai no helvetti. Tyhmä peli. Ämpäri parma oikeesti hyökkää mun pinta. Ei sitä hukkuva. Nyt on sudenkorennot ja kaikki. Niin no. Sukellaan. No en mä hukkuu. Äkkiä se mieli muuttuu. Wow. Semmonen vesipito. Oi, mitä täällä on? Kepa! Kyllä säkin
mahdu tänne. Etkä sä nyt sinne mennä. Nyt on lämpöinen vesi. Oi ihana. Oi. Oi kuinka kivaa. Eikö se ollut virkistävää? No ei varmaan, kun toi on lämpi. Kepa, miksi sä oot tolle? Akka rentoon. Kyllä mä teen sun tilaa. Tai se nukkuu. Jaahas. Ja kotona ollaan. Lähettiin aika rytinällä mökiltä, kun Oskulla oli kiire johonkin. Ja nyt me ollaan Kepan kanssa kotona. Mä kävin suihkussa ja tänään on meidän pitkästä aikaa podcastin kuvaukset, nauhoitukset, mitkä liian. On perjantai, niin en tiedä sitten. Ainakin pojat juo kaljaa tuolla pihalla. Oi! Nice. Hyvä, sä oot ansainnut sen nyt. Kepan kanssa pissalla, tai siis Kepa on pissalla. Lähdetään tästä käymään Donnassa, koska tänään on saattaa olla viimeinen lämmin ja hieno ilta. Ja nyt on perjantai. Niin lähdetään nyt kämppisten kanssa Donnaan. Siis mä oon ollut tänä kesä Donnassa varmaan, Donna siis jokilaiva Turussa. Niin on ollut tänä kesänä vaan varmaan 2 kertaa, jos sitäkään ehkä kerran. Saatiin dance cookie kotiin. Mä oon nyt kuvannut 3 päivää. Onko sulle sun videoita? Ja sieltä tulee murua toisen perään. Mä olin sillä, että ei vittu, että hauska tavata. Mun nimi on Daniel Ahola. Sanoinko mä sun sitä, että mä saan kummitytön? Häh? Joo. Oikeesti? Joo, mun serkku saa. Onneks olkoon. Tai siis se ei oo vielä syntynyt, mutta se saa tyttölapsen. Okei. Susta tulee hyvä kummitytön. Niin. Tommoset. Ei, katsotaan sitä, kato. Ei tota. Tommoset. Ei. Onks tää Lota-vlogi? Tämmöstä on behind the scenes. Jonis ollaan puhelin, lähetään snappeihin. Otto juttelee randomilta töillä. Enemmäkään mä vessassa hävitään. Ja näin, hyvät naiset ja herrat. Tehdään, että katoo niistä temppu. Pallu kysyy, että mihin te meidät, kun sanoit vessassa. Pitkästä aikaa. Terve. Uisi ihas. Mulla on tässä vlogi meneillä. Puhelinen. That's the way we roll. Mä oltiin ihan hetki pois, Kepa. Joo. Mitäs Lotta kokkaa yö edition. Tää on mun mielestä, olisiko japanilaistyyli. Sparaan pöydän. Let's go. Kepa. Irtoisiko vähän lattiallekin? Girl. Lotalla on vähän huono olo. Mä menin oksentamaan. Löysin äsken elämäni isoimman hämähäkin, mitä mä olen nyt Suomessa. Oh my god!